Lähetettiin tänne läjäyttämään tämä linna, mutta Handel jäi pahojen sotilaiden vangiksi ja minä olen täällä jumissa. Jos pystyt avaamaan tiellä olevat ovet, voin etsiä Handelin ja sitten voimme suolittaa loppuun huipputälkeän salatehtävämme. Apinat ovat karanneet Avalarin eläintarasta ja minut lähetettiin nappaamaan ne. Mutta ne vain heittelevät minua kookospähkinöillä ja se sattuu. Auttaisitko minua? Selvä. Jään sitten odottamaan rohkeampaa violettia lohikäärmettä. Tuliko taas? Hienoa! Ryntää puuta päin ennen kuin minun osuu. Minä nappaan apinat, kun ne putoavat puusta. Seuraa minua. Kiitos avustasi, Spyro. Ota tämä. Se oli yhdellä apinoista.
salainen agentti Spylo. Nyt Handel ja minä voimme suolittaa tehtävämme loppuun. Sinä saat tämän talismaanin. Valastin sen, kun sotilaiden silmä vältti. Hei Spyro! Tarvitsemme nuo liput todisteeksi salaisen tehtävämme onnistumisesta. Mutta lipunvartija varastaa ne aina. Jos voisit tyrmätä lipunvartijan, voisit tuoda liput takaisin. Salaisen koodisormukseni mukaan tämän tehostimen pitäisi auttaa sinua. Kytkin, joka avaa oven ja nostaa lipun salkkoon, antaen viestin, leitti selvä. Sisareni piti hakea liput. Minä olen paljon parempi salainen agentti. Haluat siis tuon lipun, lohikäärme? Minäkin voin leikkiä pommitusta. Aloitetaan! Kaksi lippua jäljellä. Ruman sisä... Vieläkö haluat lippuni, lohari? Voita, lohari! Okei, aloitetaan!
Lippu. Yhtä helposti sekin purppurapeto! Hetsin! Tiesin, että et voittaisi minua! Hetsinä! Okei, aloitetaan! Työtä, agentti Spyro. Miten voimme korvata vaivan näkösi? Kävisikö tämä kuula, jonka löysin hiekasta?
uskoni mukaan olet loistava salainen agentti, Spyro. Aktivoit tämä tehostin, niin voimme vakoilla yhdessä. Agentti Spyro. Nyt Handel ja minä voimme suolittaa tehtävämme loppuun.
Hienoa työtä, agentti Spyro. Kiitos, kun vapautit minut. Kivien vankeina on vielä muutama satyyri. Heipä hei, herra lohikäärme. Olet kyllä aika söpö nelijalkaiseksi. Voisinpa esitellä sinulle temppeliämme, mutta joukko kurjia maanmuokkaajia on verhonnut sen kiveen. Ihanaa olla vapaa. Nyt on enää yksi satyyri pelastettavana.
Sörme, ehkäpä voit auttaa. Ystäväni on lukittu tähän huoneeseen ja avain on hukassa. Tiedätkö, miten vaikeaa on löytää lukkoseppä tähän aikaan yöstä? Kun olet pelastanut kaikki Murtomäen satyyrit, voisit tutkia temppeliä. Ai hei, Loharipoju. Luulit varmaan, että sanoisin, olet sankarini, kiitos kun pelastit minut avuttoman poloisen. Sori vaan, pätkis, olin täällä nauttimassa rauhasta ja hiljaisuudesta. Tosiaan, muut faunit pyysivät minua antamaan sinulle tämän talismaanin. Spyro, tulit varmaan juhliin. Valitettavasti ne on peruttu, koska typerät maanmuokkaajat saivat tulivuoren purkautumaan. Thank you.
Hei Spyro, katso miten hienon luolan minä löysin. Leikitään vähän. Maasta pomppaa vähän väliä kristallipopcornin palasia. Se voittaa, joka kerää ensimmäisenä 10 sellaista. Olen valmis aloittamaan. Okei, sinä voitit. Tästä saat kuulan. Saat kuulan, jos päihität minut uudelleen. Pelataan tällä kertaa 15 asti. Mitäs sanot? Olen valmis. Olet tosi taitava. Minun on keksittävä vaikeampia pelejä. Ota nyt tämä kuula. Kaipa sinä ansaitsit sen.
sehän on paras asiakkaani. Seuraavassa huoneessa oleva hissi vie sinut tulivuoren luo. Saat rajattoman käyttöoikeuden hissiin muutaman jalokiven kertamaksulla. On aina ilo asioida kanssasi. Astu hissiin, niin se vie sinut pohjalle. Kun haluat takaisin ylös, astu taas hissiin. Kiitos, kun suljit tulivuoren kannen, Spyro. Täällä alkoikin olla aivan liian kuuma. Tässä muuten talismaani, jota säästelin myöhempiin juhliin. Minusta olet ansainnut sen. Hei, Spyro! Tulit juuri sopivasti juhliin. Inhottavat laavahirviöt vain veivät hattumme. Juhliminen ei tunnu samalta ilman juhlahattuja.
pelastit juhlat. Ota tämä. Se oli eksynyt juustopallojen sekaan ja rikoin melkein hampaani siihen. Oh.
nyt, Spyro. Olen yrittänyt saada marjaa tästä maagisesta marjapensaasta, mutta en vain ole tarpeeksi vahva. Jos ryntää tai hönkäiset pensasta päin, siitä pitäisi pudota tuollainen herkkumarja. Sinut suuren marjapensaan luo. Sinun pitää varmaankin liittää tämän marjapensaan luo. Autoit minut suuren marjapensaan luo. Nyt voimme syödä marjoja koko ajan. Ota tämä. Se on lahja meiltä virtahevoilta.
Haluatko, että vien sinut maailmaan, josta voit löytää uuden talismaanin? Hienoa! Vien sinut uudelle portille. Jäävilhot vangitsivat johtajamme, shamani Takin. Auttaisitko meitä pelastamaan hänet? Sillä on kiire. Hänellä on liput illan jääkiekkopeliin Kolossilaaksossa. Jos nouset katapulttiin, autamme sinut rotkon yli. Autamme sinua kiipeämään tämän muurin yli! Spyro, voisin järjestää sinulle pääsyn tämän sillan yli pienestä maksusta. Selvä, olen täällä, jos muutat mielesi. Tervehdys, Spyro, voisin järjestää sinulle pääsyn tämän sillan yli pienestä maksusta. Kiitos, Spyro. Nyt voin ostaa hurrikaanilasta asunnon, jota olen himoinut jo pitkään. Mene vain sillan yli. Spyro, pidä hetki kiinni!
Varokaa alhaalla olevat! Olisi, että he olisivat saaneet minut ulos täältä pudottamatta 2 tonnista lumipalloa päähäni. Ota tämä kristalli. Vaihdon se jääkiekko lippuihin. Lumileopardini katosi. Olin kalastamassa ja kun käsin selkäni, se katosi. Toivottavasti hämpikset eivät syöneet Georgia. Georgin, onpa hyvä, että se on turvassa. Pidän siitä parempaa huolta tästä lähtien. Minulla on vain tämä onkeeni tarttunut kiiltävä pyörylä. Saat sen, jos haluat. Järjestimme ennen luolissa opastettuja kierroksia, mutta nyt ne ovat täynnä lisääntyviä hämpiksiä. Ennen pitkään ne valtaavat koko kylän.
Voisitko hankkiutua niistä eroon? Ymmärrän kyllä. Onhan se aika haastava homma. Jotkut urheimmista kyläläisistä on jo syöty. Järjestimme... Hienoa, mutta muista, että sinun täytyy napata ne kaikkia nopeasti, sillä jos yksikään jää eloon, ne jatkavat lisääntymistään. Hienoa! Järjestimme... Hienoa! Meidät kaikki karmealta kohtalolta. Ota tämä kuula kiitollisuutemme osoitukseksi. Hienoa, Spyro. Nyt kun sinulla on kaikki 14 talismaania, opaskirjasi voi rikkoa ovessa olevan lukon ja voit taistella Galppia vastaan. Oletko valmis? Pääse Krypton ja Galppin luo hyppäämällä lattiassa olevaan aukkoon. Voin auttaa sinua hieman. Kesytin Skiiloksen aavikolla pari lentoliskoa. Ne pudottavat tavaroita, joita voit käyttää taistelussa Galppia vastaan. Pääse Krypton ja Galppin luo hyppäämällä... On vihdoinkin meidän. Olet ansainnut erikoispalkion. Galp, mitä nyt, poika? Ai se keiju. Ole hyvä. Kärvensit viittaani. Alat käydä hermoilleni, lohikäärme. Sano hyvästisi, liekkinielu. Galp! Lounas aika! Galp! Teet tuosta selvää, niin saat yllikylli keskiä syödäksesi. Tää tulee kivaa! Thank you.
Tyro, teit sen! Wow, Elora, mistä sinä tupsahdit? Olin syksyisen Tasangon linnan ulkopuolella. Nyt linna on taas vapaa. Riptoa ei näy missään. Ja Avalarin asukitkin ovat alkaneet tulla toimeen keskenään sinun tulosi jälkeen. Olet auttanut Avalaria todella paljon ja tiedän, että olet halunnut päästä lomalle. Siksi halusimme antaa sinulle jotakin todella kivaa. Eihän tämä paljon ole, mutta toivottavasti pidät siitä. Oh, wow, ihan huippua! Etkö sinä tule? En. Muuten kyllä, mutta minun täytyy käydä katsomassa professoria talvisella tundralla. Hän korjailee yhä superpottia, jotta pääsisit kotiin. Ai, sehän kuulostaa jännältä. Taidan jäädä tänne paistattelemaan päivää. Hei, minne Elora katosi? Paras seurata häntä. Taisin viimeinkin keksiä keinon päästä lohikärmen maailmoihin superportin kautta. Tästä voimakristallista saamme riittävästi lisäpotkua. Vielä pari laskutoimitusta säätöihin. Nyt sen pitäisi olla. Erinomaista. Kaikki on vihdoin valmiina. Tarvitsemme paljon lisää huulia, mutta tehostavan kristallin ansiosta superportin pitäisi taas toimia. Luulitte siis päässeenne eroon minusta. Väärin luultu. Suostuttelin sen lihavan Moneybags-karhun myymään minulle pari pommia. Nopeasti, voimakristalli! Älä edes yritä, nörttipoju, tai sinusta tulee maailman fiksuin tuhkakasa. Juuri tällaisen tarvitsenkin uuteen valtikkaani. Tee jotain, Hunter, nopeasti! Hei! Anna se takaisin! No, ainakin yritin. Senkin hölmöt! Kunhan tuhoan teidät uudella valtikallani, nimeän tämän paikan Riptoniaksi! Aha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 h